Mikael Virtanen asensi piilokameroita ympäri taloa valvoakseen uutta kotiapulaista. Hän epäili naisen yrittävän huijata ja käyttää häntä hyväkseen, mutta mitä hän tallenteista löysi, se muutti hänen elämänsä pysyvästi. Mikael Virtanen pysäköi Porsche Cayennensa tilavaan autotalliin kartanossaan Eirassa, Helsingin hienostoalueella. Hän hieroi väsyneitä silmiään moottorin hiljetessä. 4:30 aamulla taas yksi aamuyö toimistolla yrittäen pelastaa sen, mitä oli jäljellä hänen isänsä rakentamasta rakennusimperiumista. Virtanen Rakennus Oy, jonka arvo oli lähes miljardi euroa, oli nyt hänen vastuullaan, ja hän tunsi tuon perinnön painon joka kerta katsoessaan isänsä muotokuvaa neuvotteluhuoneessa. Hän astui sisään hiljaiseen taloon. Makuuhuoneessa parisänky oli pedattu koskemattomana. Oli kulunut 9 kuukautta siitä, kun Karoliina ei ollut enää sotkemassa sitä. 9 kuukautta siitä, kun hän oli lähtenyt ja jättänyt hänet yksin Matiaksen, vain 2-kuisen vauvan kanssa, joka tuskin tunsi äitinsä kasvoja. Viereisessä huoneessa tilapäinen lastenhoitaja nukkui nojatuolissa, Matiaksen hengittäessä rauhallisesti kehdossaan. Mikael kiitti naisen hiljaisella nyökkäyksellä ja jäi tarkkailemaan poikaansa. Miten hän huolehtisi tästä yksin? Miten hän olisi sekä isä että äiti, kun hän hädin tuskin kykeni olemaan kumpikaan? Isä, en tiedä miten selviän tästä ilman sinua, ilman häntä, hän kuiskasi huoneen tyhjyyteen. Seuraavana aamuna Mikael joi kahviaan lasitetulla verannalla, josta oli näkymä puutarhaan, kun Annikki, perheessä yli 20 vuotta työskennellyt talonhoitaja, astui sisään harmistunut ilme kasvoillaan. Herra Virtanen, se toimisto lähetti taas uuden ehdokkaan. Jo 6. tässä kuussa. Ja mitä mieltä olit hänestä, Annikki? Mikael ei nostanut katsettaan tabletilta, jolta luki talousuutisia. Vaikuttaa kunnolliselta. Erilainen kuin muut. Mutta tiedättehän, etten luota enää noihin tyttöihin sen jälkeen, kun Tiina vei teidän äitinne korut, ja se toinen otti kuvia pikku Matiaksesta myydäkseen niitä. Mikael nosti vihdoin katseensa. Kutsu hänet sisään. Haastattelen hänet itse. Muutamaa minuuttia myöhemmin verannalle astui nuori, noin 25-vuotias nainen. Hänellä oli yllään yksinkertaiset, mutta siistit ja silitetyt vaatteet. Farkut, valkoinen peruspaita ja tennarit. Tummat hiukset oli sidottu huomaamattomalle nutturalle, iho oli päivettynyt ja ruskeat silmät tarkkaavaiset. Hänellä ei ollut meikkiä eikä koruja, ainoastaan yksinkertainen rannekello. Hyvää huomenta, herra Virtanen. Olen Aino Rantanen. Hänen äänensä oli rauhallinen, varma, ja siinä oli kevytpohjoinen korostus, jota hän selvästi yritti pehmentää. Istukaa. Mikael osoitti tuolia edessään kättelemättä. Annikki sanoi, että tulitte toimiston kautta. Toitteko suosituksia? Kyllä, herra. Aino ojensi kansion asiakirjoineen. Työskentelin 3 vuotta Salmisten perheessä kaivopuistossa. Hoidin heidän kaksosiaan vastasyntyneistä asti. Sitä ennen olin lähihoitajana Meilahden sairaalassa. Mikael selaili papereita hajamielisesti. Todistuksia, kurssitodistuksia, suosituskirjeitä. Kaikki hyvin järjestelmällistä, hyvin vakuuttavaa, hyvin epäilyttävää. Ja miksi lähditte Salmisilta, jos kaikki oli niin täydellistä kuin täällä lukee? Hän kysyi peittelemättä epäilystään. He muuttivat Lontooseen. Herra Salminen siirrettiin sinne työnsä puolesta. He kutsuivat minut mukaansa, mutta hän epäröi. Äitini on sairaana täällä Helsingissä. En voinut jättää häntä. Sillä hetkellä Matiaksen itku kajahti pöydällä olevasta itkuhälyttimestä. Aino käänsi vaistomaisesti päänsä äänen suuntaan, mutta pysyi istuallaan. Annikki varmaan vaihtaa hänelle vaippaa, Mikael kommentoi tarkkaillen naisen reaktiota. Puhutaan suoraan, neiti Rantanen. Minulla on ollut ongelmia 5 edellisen henkilön kanssa, jotka palkkasin tähän tehtävään. Yksi varasti koruja, toinen otti kuvia pojastani myydäkseen niitä, 3 levitti rutiinejamme sosiaalisessa mediassa. Kärsivällisyyteni ja luottamukseni alkavat loppua. Ymmärrän huolenne, herra. Aino piti katseensa vakaana. Voin taata, että ainoa kiinnostukseni on tehdä työni kunnolla. En käytä sosiaalista mediaa, en ole kiinnostunut koruista ja kunnioitan syvästi perheiden yksityisyyttä, joiden kanssa työskentelen. Matiaksen itku voimistui. Mikael vilkaisi kelloaan kärsimättömänä. Annikki. Hän huusi, mutta kukaan ei vastannut. Hän nousi huokaisten ylös. Tulkaa mukaani. Katsotaan, miten pärjäätte ärtyneen vauvan kanssa. Hän johdatti Ainon kartanon käytävien läpi Matiaksen huoneeseen, jossa vauva itki kehdossaan Annikin yrittäessä valmistaa tuttipulloa yhdellä kädellä ja pitää kännykkää toisella. Anteeksi, herra Virtanen. Se on tyttäreni. Lapsen lapsi on sairaana, eikä hän tiennyt, mitä lääkettä antaa.
Selvä on, Annikki. Neiti Rantanen hoitaa tästä eteenpäin. Annikki loi epäluuloisen katseen Ainoon, mutta ojensi keskeneräisen tuttipullon. Aino ei kuitenkaan ottanut sitä heti. Sen sijaan hän lähestyi Kehtoa. Saanko? Hän kysyi Mikaelilta, joka nyökkäsi. Hän kumartui Kehdon ylle ja puhui lempeästi. Hei, Matias. Minä olen Aino. Sinulla taitaa olla nälkä vai mitä? Vai onkohan tämä vaippa vain liian kireällä? Mikaelin yllätykseksi Matias lakkasi hetkeksi itkemästä ja katsoi uteliaana uusia kasvoja. Aino hymyili, nosti pojan syliinsä varmoin ja kokenein otteen ja tarkisti heti vaipan, kuten arvelinkin. Se on litimärkä. Hän katsoi Mikaelia. Missä vaipanvaihtotarvikkeet ovat? Mikael osoitti hoitopöytää huoneen nurkassa ja seurasi tarkasti, kuinka Aino jutteli Matiakselle lempeällä äänellä koko vaihdon ajan. Vauva, joka yleensä potki ja itki, oli epätavallisen rauhallinen ja tuijotti naista herkeämättä. Noin, paljon parempi, eikö vain? Aino sai vaihdon valmiiksi ja oikaisi Matiaksen vaatteita. Nyt voimmekin ajatella sitä tuttipulloa. Hän valmisti pullon tehokkaasti, kokeili lämpötilaa ranteeseensa ja asettui nojatuoliin syöttämään Matiasta. Vauva imi innokkaasti, katse kiinnittyneenä Ainon kasvoihin. Teillä on taitoa lasten kanssa. Mikael kommentoi yhä etäisyyttä pitäen. Minulla on kokemusta. Aino vastasi yksinkertaisesti irrottamatta katsettaan Matiaksesta. Sitten Mikaelin yllätykseksi hän alkoi hyräillä hiljaa vanhaa pohjalaista tuutulaulua, jota Mikael ei ollut koskaan ennen kuullut. Matias rentoutui vähitellen, silmäluomet kävivät raskaiksi maidon vähetessä pullosta. Kun hän lopetti, Aino nosti hänet olalleen röyhtäisemään sellaisella luonnollisuudella, joka sai Mikaelin tajuamaan, kuinka kaukana hän itse oli noista perusasioista. Palkkaan teidät, hän sanoi äkisti. Annikki näyttää teille huoneenne ja selittää talon säännöt. Aloitatte heti tänään. Kiitos, herra Virtanen. Ette tule katumaan. Mikael nyökkäsi lyhyesti ja poistui huoneesta. Käytävällä hän kääntyi katsomaan raollaan olevasta ovesta, kuinka Aino tuuditti Matiasta, joka oli nyt käytännössä unessa hänen sylissään. Jokin tuossa näkymässä häiritsi häntä syvästi. Se ei ollut mustasukkaisuutta, hän sanoi itselleen. Se oli epäluottamusta. Kukaan ei saanut yhteyttä vieraaseen vauvaan niin nopeasti. Kukaan ei ollut niin täydellinen ilman taka-ajatuksia. Toimistossaan Mikael soitti puhelun. Niemi-turvapalvelut? Tarvitsen huomaamattoman palvelun. Näkymättömiä valvontakameroita, asennus välittömästi. Kyllä, kiireellinen. Ei, en halua tietää, onko se eettistä. Se on minun taloni, minun poikani, minun päätökseni. Hän sulki puhelimen ja tuijotti Karoliinan kuvaa pöydällään. Naisen hymy, ikuisesti jäätyneenä tuohon valokuvaan, tuntui kyseenalaistavan hänet. Älä katso minua tuolla tavalla, hän mutisi. Tiin tämän suojellakseni Matiasta. En luota tuohon Ainoon, hänessä on jotain outoa. Liian täydellinen, liian kokenut, hän veti syvään henkeä. Ja jostain syystä Matias pitää hänestä jo enemmän kuin minusta. Sinä yönä, sen jälkeen kun Aino oli vetäytynyt hänelle osoitettuun huoneeseen palvelusväen siivessä, teknikot asensivat huomaamattomasti pieniä kameroita strategisiin paikkoihin talossa, olohuoneeseen, keittiöön, käytäville, Matiaksen huoneeseen, kaikkiin huoneisiin paitsi kylpyhuoneisiin ja hänen omaan huoneeseensa. Mikael voisi nyt tarkkailla Ainon jokaista liikettä puhelimensa sovelluksen kautta, valvoen häntä kuin yksityisetsivä. Hän ei lepäisi, ennen kuin saisi selville tuon tyhjästä ilmestyneen naisen todelliset aikeet, naisen, joka oli valloittanut hänen poikansa niin helposti. Hän ei kuitenkaan aavistanut, että salaisuudet, jotka hän paljastaisi, muuttaisivat ikuisesti hänen käsityksensä paitsi Ainosta, myös hänen omasta menneisyydestään ja perheensä perinnöstä. Mikael heräsi säpsähtäen puhelimen värinään yöpöydällä. 5 aamulla. Se oli hälytys, jonka hän oli asettanut seuratakseen Ainon ensimmäisiä liikkeitä talossa. Hän hieroi silmiään ja avasi valvontasovelluksen. Kamerat näyttivät keittiön, jossa Aino jo liikkui valmistaen jotakin. Hän oli pukeutunut moitteettomasti univormuun, jonka Annikki oli hänelle antanut. Mustat housut ja vaaleansininen paita Virtasten perheen monogrammilla. Hänen hiuksensa olivat jälleen siistillä ja huomaamattomalla nutturalla. Aamuvirkku. Mikael mutisi ja nosti äänen voimakkuutta kuullakseen, mitä nainen teki. Aino valmisti termospullon kahvia, laittoi hedelmiä esille ja asetti leipiä koriin. Hän työskenteli hiljaisuudessa, tehokkaasti, aivan kuin olisi tuntenut keittiön vuosia eikä vain 12 tuntia. Yhtäkkiä hän vilkaisi seinäkelloa ja hymyili vienosti. Hän otti valmistelemansa tarjottimen ja poistui keittiöstä. Mikael vaihtoi nopeasti käytävän kameraan ja sitten työhuoneen kameraan.
Yllätyksekseen hän näki Ainon astuvan huoneeseen aamiaistarjottimen kanssa ja asettavan sen varovasti sivupöydälle. Hän järjesti kupit, pannun, lautasliinat, kaikki huolellisesti aseteltuina. Sitten hän käveli ikkunan luo ja avasi verhot päästäen sisään päivän ensimmäisen valon. Katsoen jälleen seinäkelloa hän poistui työhuoneesta kiireisin askelin. Mikael vaihtoi Matiaksen huoneen kameraan ja näki hänen astuvan hiljaa sisään, tarkistavan vielä nukkuvan vauvan ja alkavan järjestellä päivän vaatteita, kylpytarvikkeita, vaippoja. Kaikki valmisteltu etukäteen, kaikki paikoillaan. Tasan 5:30 portin ovipuhelin soi. Aino meni vastaamaan. Huomenta, Anssi. Kaikki on valmiina herra Virtasta varten. Hänen äänensä kuului selvästi sovelluksesta. Mikael kurtisti kulmiaan. Anssi oli hänen autonkuljettajansa, joka tuli aina 5:30 viedäkseen hänet toimistolle 6. Mistä Aino tiesi sen? Kukaan ei ollut maininnut hänelle hänen rutiineistaan. Hän sulki puhelimen ja pukeutui nopeasti. Astuessaan työhuoneeseen näkymä oli täsmälleen kuin kamerassa. Tuoretta kahvia, leipää, leikattuja hedelmiä, kaikki moitteettomasti järjestettynä. Huomenta, herra Virtanen. Aino ilmestyi ovelle. Kahvinne on tarjolla. Matias nukkuu vielä. Tein kansion muistiinpanoilla hänen syöttö- ja uniajoistaan, perustuen tietoihin, jotka Annikki antoi minulle eilen. Hän ojensi sinisen kansion, jossa oli värilliset välilehdet. Sisällä oli yksityiskohtaisia taulukoita Matiaksen aikatauluista, mieltymyksistä, tavoista ja tarpeista. Jopa pieni sairaushistoria ja seuraavien rokotusten päivämäärät. Mistä tiesit, että Anssi tulee hakemaan minua 5:30? Hän kysyi suoraan. Aino ei vaikuttanut yllättyneeltä äkillisestä kysymyksestä. Annikki kävi läpi koko rutiininne eilen, herra. Hän sanoi, että pidätte kahvin juomisesta työhuoneessa ennen lähtöä, että Anssi saapuu 5:30 ja että lähdette poikkeuksetta 6. Hän mainitsi myös, että pidätte vahvasta kahvista ja tummasta leivästä valkojuuston kanssa. Mikael katsoi tarjotinta. Vahvaa kahvia, tummaa leipää, valkojuustoa, kaikki juuri niin kuin hän piti. Onko jokin ongelma, herra? Aino kysyi huomattuaan hänen epäluuloisen katseensa. Ei, voitte mennä huolehtimaan Matiaksesta. Kun nainen poistui, Mikael tarkisti sovelluksen puhelimestaan. Aino oli mennyt vauvan huoneeseen ja järjesti pientä vaatekaappia, edelleen hiljaa, ettei herättäisi häntä. Päivän aikana toimistolla Mikael ei pystynyt keskittymään. Joka 5 minuutti hän tarkisti sovelluksen valvoakseen Ainoa. Hän näki, kun nainen kylvetti Matiasta hyräillen lempeästi, kun hän syötti häntä kertoen tarinoita, jotka saivat vauvan hymyilemään, kun hän laittoi tämän nukkumaan lounaan jälkeen tuutulaululla, jolla tuntui jälleen olevan lähes maaginen vaikutus lapseen. Hänen käytöksessään ei ollut mitään epäilyttävää. Ei mitään muuta kuin se ärsyttävä täydellisyys, jolla hän suoritti jokaisen tehtävän. Keskiviikkona, Ainon 3. päivänä talossa, Mikaelilta peruuntui tapaaminen ja hän palasi kotiin aikaisemmin. Hän pysäköi auton korttelin päähän ja astui hiljaa sisään sivuovesta, päättäen saada Ainon kiinni itseteosta tekemästä jotain kyseenalaista. Mutta se, mitä hän löysi, oli vieläkin hämmentävämpää. Aino oli olohuoneessa, Matias matolla lelujen ympäröimänä. Hän kannusti poikaa tarttumaan värikkääseen helistimeen, puhuen tälle innostuneella äänellä. Vauva hymyili ja jokelteli yrittäen tavoittaa esinettä. Mennään, Matias, sinä pystyt siihen. Ihan niin kuin isoisäsi, itsepäinen, mutta periksi antamaton. Mikael jähmettyi käytävään. Isoisä. Mistä hän saattoi tietää mitään hänen isästään? Se oli ensimmäinen kerta, kun hän kuuli Ainon mainitsevan mitään hänen perheestään. Sinä iltana, kaikkien vetäydyttyä omiin oloihinsa, Mikael jäi työhuoneeseen kelaamaan viime päivien tallenteita. Hänen täytyi olla huomaamatta jotain, jokin vihje Ainon todellisista aikeista. Silloin hän huomasi kaavan. Joka iltapäivä 3 aikaan, kun Matias nukkui pisimpiä päiväuniaan, Aino meni takapihalle ja istui vanhan omenapuun alla olevalle penkille. Hänellä oli aina jotain käsissään, kirja, näytti siltä. Ja hän istui siellä aina tasan 30 minuuttia ennen kuin palasi sisälle tarkistamaan Matiaksen. Joskus Annikki liittyi hänen seuraansa. He juttelivat, ja Aino näytti jotain kirjasta talonhoitajalle, joka vaikutti vaikuttuneelta. Seuraavana aamuna Mikael odotti, että Aino veisi Matiaksen etupihalle ottamaan aurinkoa, kuten tavaksi oli tullut, ja suuntasi nopeasti naisen huoneeseen palvelusväen siivessä. Pieni huone kylpyhuoneineen oli moitteettoman siisti. Vain vähän henkilökohtaisia tavaroita,
kaikki vaatteet viikattuina ja kaapissa. Yöpöydällä oli valokuvakehys, jossa oli kuva harmaahiuksisesta naisesta, hänen sairas äitinsä Mikael oletti. Sängyn alla oli pieni matkalaukku. Sen sisällä, haalistuneeseen silkkihuiviin käärittynä, oli vanhalta päiväkirjalta näyttävä kirja. Mikael avasi sen varovasti. Kellastuneet sivut olivat täynnä siroa, jo haalistunutta käsialaa. Ensimmäinen merkintä oli 25 vuoden takaa. Tänään tuli täyteen ensimmäinen kuukauteni Virtasten talossa. Herra Antti on kunnioittavin isäntä, joka minulla on koskaan ollut. Kun hän kuuli, että Ainolla oli kuumetta, hän käski kuljettajan hakea minut aikaisemmin ja antoi vielä rahaakin lääkkeitä varten. Mikael tunsi veren pakenevan kasvoiltaan. Ainolla, herra Antti? Päiväkirjassa mainittiin hänen isänsä ja... Aino, hän jatkoi selaamista kiireesti. Merkinnät kertoivat yksityiskohtaisesti jonkun elämästä, joka oli työskennellyt hänen vanhempiensa kartanossa vuosia sitten. Ne kertoivat Antti Virtasen anteliaisuudesta, siitä kuinka hän oli auttanut, kun pikkuaino tarvitsi kalliin leikkauksen, kuinka hän aina kysyi alaistensa lasten kuulumisia. Askeleet käytävällä saivat Mikaelin työntämään päiväkirjan nopeasti takaisin laukkuun ja laukun sängyn alle. Hän poistui huoneesta yrittäen näyttää huolettomalta ja melkein törmäsi Annikkiin, joka kantoi puhtaita pyyhkeitä. Herra Virtanen, tarvitsitteko jotain Ainon huoneesta? Talonhoitaja kysyi selvästi yllättyneenä. Etsin teitä, Annikki. Tunsitteko Ainon ennen kuin hän tuli tänne töihin? Annikin ilme muuttui varovaiseksi. Miksi kysytte, herra? Vastatkaa vain, olkaa hyvä. En, herra. En ollut koskaan nähnyt häntä. Mikael nyökkäsi ja jatkoi työhuoneeseensa, ei täysin vakuuttuneena. Hän palasi valvontakameroiden ääreen. Aino oli etupihalla, istui nurmikolla Matiaksen kanssa ja näytti tälle värikkäitä kukkia. Hän puhui vauvalle väreistä nimistä, osoittaen jokaista kukkaa. Poika hymyili ja yritti tarttua terälehtiin. Sinä iltapäivänä, kun Matias nukkui, Mikael katseli jälleen Ainon menevän takapihalle sen kanssa, minkä nyt tiesi olevan päiväkirja. Mutta tällä kertaa nainen teki jotain erilaista. Hän pysähtyi pääkäytävällä riippuvan Antti Virtasen muotokuvan eteen, katsoi kuvaa pitkään ja mutisi jotain, mitä kamera ei aivan tavoittanut. Se vaikutti jonkinlaiselta kiitokselta. Sitten hän jatkoi puutarhaan ja istui penkille avaten päiväkirjan. Ulkokamerassa ei ollut ääntä, mutta Mikael näki selvästi, että nainen itki lukiessaan. Illalla, Ainon vetäydyttyä, Mikael meni työhuoneeseensa ja avasi kirjoituspöydän salalokeron. Sieltä hän otti ruskean kirjekuoren, jossa oli vanhoja asiakirjoja, jotka hän oli perinyt isältään. Niiden joukossa oli henkilökohtainen kirjanpitovihko, jonka Antti oli pitänyt erillään liiketoimista. Kuukausittaisten menojen listalta yksi nimi pisti silmään. Avustus Laura Rantanen, Kivelän sairaala, 3,56 kuuloki, Laura Rantanen, sama sukunimi kuin Ainolla. Mikael sulki vihon sydän kiihtyen. Kuka Aino Rantanen todella oli? Ja mikä oli hänen yhteytensä hänen isänsä? Miksi hän ei ollut koskaan maininnut, että hänen perheensä oli jo työskennellyt Virtasille? Vastaus tuli odottamattomimmalla mahdollisella tavalla 2 päivää myöhemmin, kun Mikael tarkkaili Ainoa Matiaksen huoneen kameran kautta. Nainen vaihtoi vauvalle vaippaa, hyräillen kuten aina, kunnes yhtäkkiä pysähtyi ja tuijotti kehdon yläpuolella roikkuvaa lentokonemobilea. Tiedätkö, Matias, hän sanoi lempeästi, sinun äitisi valitsi tämän mobilen. Hän sanoi minulle, että halusi sinun unelmoivan aina korkealla, niin kuin lentokoneet. Mikael jähmettyi. Karoliina oli todellakin valinnut mobilen, mutta mistä Aino saattoi tietää sen? Äitisi oli uskomaton nainen. Aino jatkoi oikaisten Matiaksen vaatteita. Rohkea ja ystävällinen. Sinulla on hänen silmänsä, tiesitkö? Mikael sulki puhelimen tuntien vihan nousevan. Tämä oli jo liikaa. Oli aika kohdata Aino Rantanen ja selvittää, kuka hän todella oli ja mitä hän halusi hänen talossaan. Mikael ei kohdannut Ainoa välittömästi. Ensin hänen piti kerätä lisää tietoa. Tästä oli tullut henkilökohtainen, lähes pakkomielteinen tutkinta. Liikemiehenä, joka oli tottunut analysoimaan dataa ennen tärkeiden päätösten tekemistä, hän soveltaisi samaa metodologiaa selvittääkseen Aino Rantasen arvoituksen. Seuraavana aamuna hän soitti toimistoon ja ilmoitti, ettei tulisi töihin. Heti kun Aino vei Matiaksen huoneeseensa päivän ensimmäisille unille, Mikael livahti naisen huoneeseen. Hänen oli tutkittava päiväkirjaa tarkemmin. Tällä kertaa hän luki rauhallisemmin. Se oli Laura Rantasen päiväkirja, joka oli työskennellyt kotiapulaisena Virtasten kartanossa
vuosina 1997–2002. Sivut kertoivat yksinhuoltajaäidin arjesta 3 lapsen kanssa, Aino, nuorin, Eetu keskimmäinen ja Rami vanhin. Laura kirjoitti, kuinka herra Antti Virtanen, Mikaelin isä, oli poikkeuksellinen työnantaja, joka oli aina huolissaan hänen ja hänen lastensa hyvinvoinnista. Yksi merkintä erityisesti kiinnitti hänen huomionsa. Tänään herra Antti teki jotain, mitä en koskaan unohda. Kun hän kuuli, että Aino tarvitsi kiireellisen sydänleikkauksen ja että julkinen terveydenhuolto jonottaisi kuukausia, hän ei ainoastaan maksanut yksityistä leikkausta, vaan käytti suhteitaan saadakseen parhaan kirurgin Meilahden sairaalasta. Hän sanoi, ettei se ollut hyväntekeväisyyttä, vaan oikeudenmukaisuutta. Että kaikki lapset ansaitsevat saman mahdollisuuden. Aino on vasta 5-vuotias eikä ehkä muista tätä aikuisena, mutta minä aion kertoa hänelle tämän miehen hyvyydestä joka päivä elämäni ajan. Mikael tunsi puristuksen rinnassaan. Hän muisti hämärästi isänsä maininneen työntekijän, jonka lapsi, ei tytär, oli tarvinnut lääkärin hoitoa. Oliko mahdollista, että Aino oli tuo lapsi? Toinen merkintä vuodelta 2000 kuului, herra Antti antoi minulle tänään hopeisen medaljongin, jossa on Pyhän Lucian kuva silmien ja näön suojelijan. Sisälle hän laittoi kuvan meistä yhdessä syntymäpäivänäni, kun henkilökunta järjesti yllätysjuhlat. Hän sanoi, että se oli sitä varten, että muistaisin aina, että maailmassa on hyviä ihmisiä ja että minä olen yksi heistä. Hän ei taida tietää, että juuri hän opetti minulle, mitä hyvyys on. Mikael laski päiväkirjan syrjään ja jatkoi etsimistä. Kenkälaatikosta sängyn alta hän löysi lääkärikansiolta näyttävän mapin, jossa oli nimi Laura Rantanen. Asiakirjat olivat vuosilta 2022, diagnoosi pitkälle edennyt keuhkosyöpä, ennuste varauksellinen. Viimeinen merkintä, kuollut kesäkuussa 2022. Ruskea kirjekuori sisälsi vanhoja valokuvia. Yhdessä niistä Antti Virtanen hymyili keski-ikäisen tummaihoisen naisen Lauran Mikael oletti vieressä. Kuvassa nainen käytti hopeista medaljonkia kaulassaan. Toisessa tuoreemmassa kuvassa aikuinen Aino halasi iäkästä naista sairaalasängyssä, sama nainen kuin kuvassa hänen isänsä kanssa, mutta 20 vuotta vanhempana. Ja Ainon kaulassa oli sama hopeinen medaljonki. Ääni käytävällä sai Mikaelin piilottamaan kaiken nopeasti ja poistumaan huoneesta takaoven kautta. Hänen sydämensä löi kiivaasti, ei vain melkein kiinni jäämisen vuoksi, vaan myös paljastusten takia, joita hän alkoi yhdistellä. Lounaan aikana hän tarkkaili Ainoa uusin silmin. Nainen syötti Matiakselle puuroa kärsivällisesti, pyyhkien vauvan leuan joka kerta, kun tämä kuolasi kasvissoetta. Hän hyräili laulua, joka, kuten Mikael nyt tajusi, kuulosti perinteiseltä pohjalaiselta kansanlaululta. Mistä olet kotoisin, Aino? Hän kysyi äkisti. Nainen näytti hetken yllättyneeltä odottamattomasta kysymyksestä. Synnyin Oulussa, herra Virtanen, mutta tulin Helsinkiin lapsena äitini ja veljeni kanssa. Miksi? Äitini sai paremman työpaikan täältä. Hän epäröi hetken. Eräästä perheestä. Entisten työnantajienne Salmisten talosta? Ei, herra. Se oli paljon myöhemmin. Hän käänsi katseensa keskittyen pyyhkimään Matiaksen suuta. Se oli toisessa talossa. Kauan sitten. Mikael nyökkäsi, päättäen olla painostamatta enempää. Sen sijaan hän kokeili toista strategiaa. Matias kiintyi sinuun nopeasti. Ainon kasvot kirkastuivat aidosta hymystä. Hän on erityinen vauva. Hänellä on hyvin ilmeikäs katse, tarkkaavainen, muistuttaa erästä, jonka tunsin kerran. Ketä? Aino näytti hetken hämmentyneeltä, ikään kuin olisi puhunut liikaa. Vain erästä herraa, jonka tapasin. Hyvä mies. Sinä iltapäivänä Mikael teki jotain, mitä ei ollut tehnyt kuukausiin. Hän liittyi Ainon ja Matiaksen seuraan kävelylle puutarhaan. Hän istui tuolille Ainon levittäessä viltin nurmikolle ja asettaessa vauvan sen päälle. Matias, nyt melkein 11-kuinen, yritti jo nousta pystyyn, tukeutuen kaikkeen löytämäänsä. Hän melkein kävelee. Aino kommentoi, pidellen Matiaksen pieniä käsiä, kun tämä tasapainotteli epävarmasti pullukoilla jaloillaan. Se on vain viikkojen, ehkä päivien kysymys. Karoliina ei näe hänen ensimmäisiä askeleitaan, Mikael sanoi, enemmän itselleen kuin Ainolle. Raskas hiljaisuus laskeutui heidän välilleen. Aino puri alahultaan, ikään kuin päättäen, puhuisiko vai ei. Herra Virtanen, hän aloitti varovasti. Tiedän, ettei tämä kuulu minulle, mutta olen varma, että vaimonne olisi hyvin ylpeä Matiaksesta, ja teistä myös. Et tuntenut häntä, Aino. Jälleen se epäröinti. En henkilökohtaisesti en.
Mikael siristi silmiään. Se oli toinen kerta, kun nainen vihjasi tietävänsä jotain Karoliinasta. Sinä yönä Ainon vetäydyttyä Mikael penkoi työhuonettaan etsien lisää palasia tähän palapeliin. Henkilökohtaisista arkistoistaan hän löysi kansion, jossa oli Karoliinan sairaalahoitoon ja kuolemaan liittyvät asiakirjat. Hän kävi läpi lääkärin lausunnot, sairaalan lomakkeet, kuitit. Yksi nimi leikkaussalin avustavien hoitajien listalla kiinnitti hänen huomionsa: A. Rantanen. A. Rantanen. Aino Rantanen. Kylmät väreet kulkivat hänen selkärankaansa pitkin. Oliko Aino työskennellyt sairaalassa, jossa Karoliina kuoli? Miksi hän ei ollut koskaan maininnut sitä? Seuraavana aamuna hän lähti kartanosta ennen Ainon heräämistä ja ajoi Meilahden sairaalaan, jossa Karoliina oli synnyttänyt ja myöhemmin menehtynyt synnytyksen jälkeisiin komplikaatioihin. Vastaanotossa hän käytti nimeään ja vaikutusvaltaansa päästäkseen puhumaan osastonhoitajan kanssa. Tarvitsen tietoja entisestä työntekijästä Aino Rantasesta. Osastonhoitaja, keski-ikäinen nainen, jolla oli ankara ilme, tarkisti asian järjestelmästä. Kyllä, Aino työskenteli täällä lähihoitajana tämän vuoden tammikuuhun asti, jolloin hänet irtisanottiin vähennysten yhteydessä. Hän oli erinomainen ammattilainen, omistautunut, erityisesti äitiys- ja lastenosastolla. Oliko hän töissä viime vuoden syyskuun 15. päivänä? Leikkaussalissa osastonhoitaja tarkisti uudelleen. Kyllä, hänellä oli vuoro sinä päivänä. Miksi? Vaimoni, Karoliina Virtanen, menehtyi sinä päivänä hätäleikkauksessa synnytyksen jälkeisten komplikaatioiden vuoksi. Osastonhoitajan ilme pehmeni. Olen pahoillani, herra Virtanen. Muistan tapauksen, se oli hyvin surullista. Aino oli tosiaan tukihenkilöstössä, mutta ei osallistunut suoraan leikkaukseen. Nainen epäröi, oli melko järkyttynyt tapauksesta. Pyysi vapaata muutamaksi päiväksi sen jälkeen. Järkyttynyt? Miksi? Eihän hän edes tuntenut vaimoani. En osaa sanoa, herra. Mutta Aino oli aina hyvin empaattinen. Hän eli mukana potilaiden tunteissa. Ehkä siksi hän oli niin hyvä vauvojen kanssa äitiysosastolla. Mikael poistui sairaalasta useampien kysymysten kuin vastausten kanssa. Hän palasi kotiin päättäneenä vihdoin kohdata Ainon, mutta saapuessaan hän kohtasi näyn, joka sai hänet hetkeksi sanattomaksi. Etupihalla Aino oli polvillaan nurmikolla, kädet ojennettuina. Hänen edessään Matias seisten otti horjuvia askeleita häntä kohti ilman tukea, kasvot keskittyneinä, kädet ojennettuina tasapainon pitämiseksi. Hienoa, Matias. Tule, sinä pystyt siihen. Aino kannusti, silmät loistain innosta. Mikael jähmettyi auton viereen. Hänen poikansa otti ensimmäisiä askeleitaan eikä hänelle, vaan Ainolle. Sekoitus ylpeyttä, mustasukkaisuutta ja surua valtasi hänet. Hänen teki mieli puuttua tilanteeseen, kutsua Matiasta, saada poika kävelemään hänen luokseen, mutta hän ei pystynyt liikkumaan. Matias otti 5 pientä askelta ennen kuin kaatui Ainon ojennettuihin syleihin. Nainen nosti hänet ilmaan pyörähtäen ja nauraen. Sinä onnistuit. Minun pikkumestarini. Silloin nainen huomasi Mikaelin seisomassa auton vieressä. Hänen hymynsä hyytyi hieman ja hänen kasvoilleen levisi syyllisyyden häivähdys. Herra Virtanen. Matias käveli juuri yksin ensimmäistä kertaa. 5 kokonaista askelta. Mikael lähestyi hitaasti pakottaen hymyn kasvoilleen. Näin, onneksi olkoon Matias. Hän ojensi kätensä pojalleen, joka katsoi häntä hetken ennen kuin tarrautui tiukemmin Ainon kaulaan. Se tuntui puukoniskulta. Hän on vain innoissaan uutuudesta, Aino selitti, ojentaen Matiaksen lempeästi isän syliin. Eikö vain, Matias? Näytä isälle, miten sinä kävelet. Mutta Matias alkoi kitistä, ojentaen käsiään takaisin Ainoa kohti. Mikael antoi pojan takaisin hänelle, nöyryytyksen ja vihan sekoitus kasvaen hänen rinnassaan. Meidän täytyy puhua, Aino, tänä iltana, sen jälkeen kun Matias on nukkumassa. Äänen sävy teki selväksi, ettei se ollut pyyntö vaan käsky. Aino nyökkäsi vakavana, kyllä herra Virtanen. Sen jälkeen kun Matias on nukkumassa. Sinä yönä koko totuus tulisi julki. Mikael ei tiennyt, oliko hän valmistautunut siihen, mitä saisi selville, mutta yksi asia oli varma. Tuon keskustelun jälkeen mikään ei olisi kuin ennen. Ilta saapui odottamattoman myrskyn kera. Salamat leikkasivat Helsingin taivasta, valaisten hetkeksi Virtasten kartanon ääriviivat tuulen ravistellessa puutarhan puita. Oli kuin sää olisi vehkeillyt luodakseen täydellisen ilmapiirin tulevalle kohtaamiselle. Mikael odotti työhuoneessa koskematon viskilasi pöydällä. Valvontamonitorit näyttivät Ainon Matiaksen huoneessa tuudittamassa vauvaa tavanomaisella pohjalaisella laulullaan.
Hänen hartioissaan oli jännitys, jota siellä ei aiempina päivinä ollut, aivan kuin hän olisi tiennyt, mitä oli tulossa. 9:30 työhuoneen ovi avautui. Aino astui sisään, yhä univormussaan, vaikka hänen vapaa-aikansa oli jo alkanut. Matias nukahti, hän sanoi, seisten oven vieressä. Saanko istua, herra? Mikael osoitti tuolia edessään. Olkaa hyvä. Hän istui, kädet ristissä sylissään, katse alhaalla. Hän ei näyttänyt samalta itsevarmalta ja kyvykkäältä Ainoha, joka hoiti Matiasta niin taitavasti. Hän näytti haavoittuvalta. Aino, Mikael aloitti, punniten jokaista sanaa, haluan, että kerrotte minulle totuuden. Koko totuuden. Kuka te todella olette ja miksi olette täällä? Hän nosti katseensa, kohdaten miehen katseen ensimmäistä kertaa sinä iltana. Mitä tarkalleen haluatte tietää? Keiken. Aloittain siitä, miten tunsitte isäni. Aino kalpeni silmin nähden. Miten? Löysin äitinne päiväkirjan. Tiedän, että Laura Rantanen työskenteli perheelläni vuosina 1997 ja 2020. Tiedän, että isäni maksoi sydänleikkauksen, jonka tarvitsitte lapsena. Sitä en tiedä, miksi salailitte kaiken tämän hakiessanne tähän paikkaan. Salama valaisi työhuoneen, saaden varjot tanssimaan seinillä. Aino veti syvään henkeä. En yrittänyt huijata teitä. Ajattelin, että jos mainitsisin tämän yhteyden, saattaisitte luulla, että yritän hyötyä perheenne nimestä tai isänne muistosta. Mutta niin te teette, eikö vain? Mikel vaati. Jotenkin tämä kaikki liittyy minun isääni. Aino käänsi katseensa ikkunaan, jota vasten paksut sadepisarat valuivat. Kyllä ja ei. Minulla ei ole kärsivällisyyttä arvoituksiin, Aino. Hän nyökkäsi, ikään kuin tehden päätöksen. Äitini työskenteli vanhemmillenne, kun olin lapsi. Olin 5-vuotias, kun tarvitsin kiireellisen sydänleikkauksen, synnynnäisen sydänvian, jota ei oltu aiemmin huomattu. Julkinen terveydenhuolto arvioi jonotusajaksi vähintään 8 kuukautta aikaa, jota lääkärit sanoivat, ettei minulla ollut. Ja isäni maksoi leikkauksen. Kyllä. Hän ei ainoastaan maksanut, vaan käytti vaikutusvaltaansa saadakseen maan parhaan lastenkirurgin. Sen jälkeen hän varmisti, että sain kaiken tarvittavan seurannan, lääkkeet, kaiken. Aino vei vaistomaisesti kätensä rinnalleen. Hän pelasti henkeni, herra Virtanen. Mikael otti kulauksen viskistä, yrittäen käsitellä tietoa. Sitä on yli 20 vuotta. Miksi palata nyt? Äitini menehtyi viime vuonna. Syöpään. Ainon ääni värähti hieman. Viimeisinä päivinään hän vannotti minua, että jos joskus voisin, maksaisin takaisin sen hyvyyden, jota isänne oli meille osoittanut. Hän uskoi, että hyvät teot luovat kehiä, jotka täytyy sulkea. Ja miten aiotte sulkea tämän kehän? Huolehtimalla pojastani. Onko tämä jonkinlaista hyvän tekeväisyyttä teidän puoleltanne? Mikaelin ääni oli purevampi kuin hän tarkoitti. Ei, herra Virtanen. Aino vaikutti aidosti loukkaantuneelta. Se ei ole hyvän tekeväisyyttä. Se on kiitollisuutta, lupauksen kunnioittamista. Eikä kyse ole vain teidän isästänne. Miten niin? Aino epäröi kuin olisi vaarallisella maaperällä. Herra Virtanen, työskentelin lähihoitajana Meilahden sairaalassa, kun vaimonne otettiin sisään. Mikaelin sydän kiihtyi. Siinä se oli. Viimeinen yhteys. Olitte siellä, kun Karoliina menehtyi. Kyllä, Aino vahvisti, ääni tuskin kuiskauksena. Olin yksi vuorossa olleista hoitajista sinä yönä. En osallistunut suoraan leikkaukseen, mutta olin siellä, kun hän saapui päivystykseen. Autoin valmistelemaan häntä leikkaukseen. Mikael tunsi puristuksen rinnassaan, tuon yön muistot yhä tuoreina ja tuskallisina. Jatkakaa. Hän oli peloissaan, mutta tajuissaan. Synnytyksen jälkeinen verenvuoto oli alkanut muutama tunti sen jälkeen, kun hän oli päässyt osastolle. Kun hänet tuotiin takaisin, me kaikki tiesimme tilanteen olevan kriittinen. Aino nielaisi vaikeasti. Hän tarttui käteeni odottaessamme kirurgia niin kovaa, että melkein sattui. Ja hän sanoi, jos en palaa, jonkun täytyy pitää huolta vauvastani. Mieheni ei osaa tehdä sitä yksin. Sanat osuivat Mikaeliin kuin nyrkinisku. Ne kuulostivat juuri sellaisilta, mitä Karoliina sanoisi. Hän oli aina vitsaillut, ettei Mikael osannut edes vaihtaa vaippaa. En usko teitä, hän sanoi, vaikka osa hänestä tiesi naisen puhuvan totta. Hän sanoi myös, Aino jatkoi välittämättä miehen vastalauseesta, että te teitte liikaa töitä, että olitte itsepäinen kuin isänne, mutta että teillä oli sama hyvä sydän vakavan ulkokuoren alla. Kyyneleet alkoivat valua hänen kasvoillaan. Lupasin hänelle, että hänen poikansa olisi turvassa, että te olisitte turvassa. Se oli viimeinen asia, jonka sanoin hänelle ennen kuin he menivät leikkaussaliin.
Mikael nousi äkisti, kääntyen ikkunaan, jotta Aino ei näkisi tunteita hänen kasvoillaan. Miksi ette kertonut tätä aiemmin? Miksi tämä salailupeli? Olisitteko uskonut? Teidän kaltainen vaikutusvaltainen liikemies, jota niin monet yrittävät hyödyntää. Olisitteko uskonut, jos olisin tullut ja sanonut, hei, olen Aino. Äitini työskenteli perheellenne. Isänne pelasti henkeni lapsena. Ja niin, lupasin kuolevalle vaimollenne, että huolehtisin pojastanne. Hän pyyhki kyyneleitä kämmenselällään. Ajattelin, että olisi parempi hakea paikkaa normaalisti, tehdä työni ja ehkä jonain päivänä, kun luottamus olisi syntynyt, kertoa totuus. Erityisen voimakas jyrähdys sai ikkunat tärisemään. Matias alkoi itkeä, hänen äänensä kaikui pöydällä olevasta itkuhälyttimestä. Minä menen, Aino alkoi nousta. Ei, minä menen. Mikael keskeytti hänet. Pysykää täällä, emme ole vielä lopettaneet. Hän kiipesi nopeasti portaat poikansa huoneeseen. Matias istui kehdossaan, kasvot punaisina itkusta, pelästyneenä myrskystä. Mikael otti hänet syliinsä, yrittäen rauhoitella häntä niin kuin oli nähnyt Ainon tekevän niin monta kertaa. Hän alkoi hyräillä kömpelösti samaa tuutulaulua, jota nainen aina lauloi, keinuttaen häntä lempeästi. Yllätyksekseen Matias alkoi rauhoittua. Nyhkytykset vaimenivat ja hän painoi päänsä isänsä olkaa vasten, tarrautuen tämän paitaan pienillä käsillään. Anteeksi poika, Mikael mutisi, kurkkuaan kuristaen. Isi ei ole ollut paljon läsnä vai mitä? Mutta se muuttuu, lupaan. Hän seisoi siinä, tuudittaen poikaansa, kunnes tämä nukahti uudelleen. Laskiessaan hänet takaisin kehtoon hän huomasi jotain, mitä ei ollut aiemmin nähnyt. Pieni hopeinen medaljonki roikkui kehdon yläpuolella olevasta mobilesta. Sama medaljonki, jonka hänen isänsä oli antanut Laura Rantaselle, sama, jonka hän oli nähnyt Ainon kaulassa kuvissa. Hän palasi työhuoneeseen raskain askelin. Aino istui yhä paikallaan, katsoen pöydällä olevaa valokuvakehystä, kuvaa Mikaelista, Karoliinasta ja vastasyntyneestä Matiaksesta sairaalassa. Miksi se medaljonki on Matiaksen huoneessa? Aino nosti katseensa yllättyneenä. Se on täytetty lupaus. Äitini antoi medaljongin minulle ennen kuolemaansa. Hän sanoi sen symboloivan isänne hyvyyttä ja että minun pitäisi antaa se eteenpäin, kun löytäisin jonkun, jonka tarvitsisi muistaa, että maailmassa on hyvyyttä. Hän epäröi. Ajattelin, että Matiaksen pitäisi saada se, ei käytettäväksi nyt tietenkään, mutta sitten kun hän kasvaa. Mikael istui raskaasti alas. Aioitteko kertoa kaiken tämän jonain päivänä? Kyllä, kun tuntisin, että hetki olisi oikea. Hän katsoi miestä suoraan. Herra Virtanen, en tullut tänne huijaamaan teitä tai aiheuttamaan ongelmia. Tulin täyttämään kaksoislupauksen. Sen, jonka tein äidilleni maksaakseni takaisin isänne hyvyyden, ja sen, jonka tein vaimollenne auttaakseni huolehtimaan Matiaksesta. Hän veti syvään henkeä. Jos haluatte minun lähtevän, ymmärrän sen. Mutta tietäkää, että jokainen hetki, jonka olen viettänyt Matiaksen kanssa, jokainen laulu, jokainen hymy, on ollut aito. Raskas hiljaisuus laskeutui heidän välilleen, sen rikkoi vain sateen ääni ikkunoita vasten. Mikael katsoi monitoreja. Matiaksen huoneessa vauva nukkui rauhallisesti, suojassa ulkona raivoavalta myrskyltä. Kamerat, hän sanoi vihdoin. Asensin kameroita ympäri taloa valvoakseni teitä. Olen tarkkaillut jokaista liikettänne viime päivinä. Hänen yllätyksekseen Aino ei näyttänyt järkyttyneeltä. Arvelinkin. Huomasin uusia laitteita, outoja heijastuksia tietyissä paikoissa, ja te aloitte tietää tarkalleen, mitä tein, kun ette ollut paikalla. Ettekö ole vihainen? Eikö teistä tunnu, että yksityisyyttänne on loukattu? Te suojelitte poikaanne. Kuka tahansa isä tekisi samoin. Hän kohautti olkiaan. Sitä paitsi, minulla ei ollut mitään salattavaa, paitsi totuus menneisyydestäni, tietysti. Mikael yllättyi naisen ymmärryksestä. Missä oli suuttumus, jota hän oli odottanut? Oikeutettu viha? Joten, Aino kysyi lempeästi. Haluatteko, että pakkaan tavarani? Voin lähteä aamulla, jos niin haluatte. Kysymys yllätti Mikaelin. Kaikkien illan paljastusten keskellä hän ei ollut miettinyt, mitä tekisi seuraavaksi. Ainon erottaminen vaikutti loogiselta päätökseltä, nainen oli tavallaan huijannut häntä. Mutta tässä oli jotain enemmän, yhteys, joka ylitti ammatillisen, niin epätodennäköisten sattumien verkko, että se tuntui melkein kohtalolta. Hän sanoi vihdoin. En halua teidän lähtevän. Aino räpäytti silmiään selvästi yllättyneenä. Ettekö? Matias pitää teistä valtavasti. Ja te olette hyvä hänelle. Mikael valitsi sanansa huolella.
Ehkä isäni ja Karoliina olivat oikeassa. Ehkä tarvitsen apua hänen kasvattamisessaan. Apua joltakulta, joka ymmärtää, mitä tarkoittaa perhe. Salama valaisi Ainon kasvot, paljastaen uusien kyynelten kiillon hänen silmissään, mutta tällä kertaa ne olivat helpotuksen kyyneleitä. Kiitos, herra Virtanen. Mikael, hän korjasi. Luulen, että kaiken tämän jälkeen voitte kutsua minua Mikaeliksi. Hän hymyili ujosti. Mikael. Ulkona myrsky alkoi laantua, ikään kuin se olisi täyttänyt tarkoituksensa luoda puitteet tuolle paljastusten yölle. Sade heikkeni ja pilvet alkoivat hajaantua, paljastaen tähtitaivaan Helsingin yllä. Uusi vaihe oli alkamassa Virtasten kartanossa. Vaihe, joka perustui paljastettuihin totuuksiin, täytettyihin lupauksiin ja ehkä vihdoin sulkeutuneisiin kehiin. 3 kuukautta oli kulunut myrskyyöstä. Virtasten kartano ei ollut enää entisensä, hiljainen ja synkkä paikka. Siellä oli naurua, musiikkia, elämää, joka sykki jokaisessa huoneessa. Matias oli täyttänyt vuoden edellisellä viikolla. Mikael järjesti pienen juhlan, vain hän, Aino, Annikki sekä Anssi, kuljettaja ja hänen vaimonsa. Ei mitään ylenpalttista, kuten yhdeltä Helsingin rikkaimmista liikemiehistä voisi odottaa, vain kotitekoinen kakku, värikkäitä ilmapalloja ja yksinkertaisia lahjoja. Se oli ensimmäinen kerta, kun Mikael näki poikansa puhaltavan kynttilöitä, avustettuna tietysti, ja taputtavan pienillä käsillään kaikkien laulaessa onnittelulaulua. Oli aurinkoinen lauantai-aamu. Mikael istui verannalla kahvikupin kanssa ja katseli Ainoa, joka leikki Matiaksen kanssa puutarhassa. Poika juoksi nyt yhä epävarmoin askelin, kaatuen välillä pehmeälle nurmikolle ja nousten uudelleen päättäväisesti ylös. Hänen kristallinkirkas naurunsa kaikui puutarhassa joka kerta, kun Aino teeskenteli, ettei saisi häntä kiinni. Hänestä on tulossa nopea. Annikki kommentoi lähestyessään termospullon kanssa täyttääkseen Mikaelin kupin. Kyllä hänestä on. Mikael hymyili, mitä hän teki nykyään paljon useammin. Tekin olette muuttunut. Talonhoitaja huomautti sillä vapaudella, joka 2 vuosikymmenen palveluksen myötä syntyy. Enemmän läsnä. Mikael nyökkäsi tunnistaen totuuden noissa sanoissa. Hän oli vähentänyt huomattavasti työtuntejaan toimistolla, delegoinut enemmän vastuuta, kieltäytynyt turhista matkoista. Nyt hän oli kotona illallisella melkein joka päivä. Osallistui Matiaksen kylpyyn, luki hänelle iltasatuja, pieniä muutoksia, joilla oli valtava merkitys. Annikki, hän kutsui, kun talonhoitaja oli jo kääntymässä lähteäkseen. Te tiesitte, eikö vain? Ainosta hänen yhteydestään perheeseeni. Nainen epäröi oikaisten moitteettoman valkoista esiliinaansa. Aavistin, herra. Kun hän mainitsi Oulun, isänne puhui aina eräästä perheestä sieltä, jota hän auttoi. Mutta en ollut varma, enkä katsonut asiakseni sanoa mitään. Ymmärrän. Kiitos hienotunteisuudestanne. Puutarhassa Matias kaatui ja alkoi itkeä. Mikael nousi vaistomaisesti, mutta ennen kuin hän ehti puuttua asiaan, hän näki Ainon kyykistyvän pojan viereen tutkivan hieman naarmuuntunutta polvea, puhaltavan siihen hellästi ja sanovan jotain, mikä sai Matiaksen hymyilemään kyynelten läpi. Hetkessä poika juoksi jälleen, pieni onnettomuus unohtuneena. Myöhemmin samana päivänä Mikael teki jotain, mitä oli suunnitellut viikkoja. Hän kutsui Ainon työhuoneeseensa lounaan jälkeen, kun Matias nukkui päiväuniaan. Meidän täytyy puhua. Hän sanoi osoittaen tuolia edessään, samaa tuolia, jossa he olivat käyneet sen mullistavan keskustelun 3 kuukautta sitten. Aino istui, näyttäen hieman jännittyneeltä. Heidän suhteensa kehittymisestä huolimatta välillä oli yhä tietty muodollisuus, ammatillinen etäisyys, jota molemmat tietoisesti ylläpitivät. Onko jokin vialla? Nainen kysyi. Ei, mikään ei ole vialla, päinvastoin. Mikael avasi laatikon ja otti esiin sinisen kansion. Olen miettinyt paljon kaikkea. Isääni, Karoliinaa, sinua ja Matiasta. Aino odotti hiljaa, katse tarkkaavaisena. Isäni tapasi sanoa, että ihmiset tulevat elämäämme sattumalta, mutta pysyvät siinä valinnan kautta. Hän avasi kansion paljastaen lakiasiakirjoja. Haluan virallistaa asemasi täällä, Aino. En työntekijänä, vaan Matiaksen virallisena huoltajana. Hänen silmänsä laajenivat. Huoltajana? En ymmärrä. Jos minulle tapahtuu jotain, haluan olla varma, että Matias jää jonkun luo, joka rakastaa häntä ja tuntee hänet, ei kaukaisten sukulaisten luo, jotka hädin tuskin tietävät hänen olemassaolostaan. Mikael työnsi asiakirjat häntä kohti. Tämä ei muuta mitään arjessa. Jatkat kuten ennenkin, huolehdit hänestä, asut täällä, se vain virallistaa sen, mikä on jo todellisuutta.
Olet minun jälkeeni tärkein henkilö Matiaksen elämässä. Aino katsoi asiakirjoja selvästi liikuttuneena. Mikael, tämä on valtava vastuu, jota kannat jo joka päivä ilman papereitakin. Hän hymyili vienosti. Mutta ymmärrän, jos haluat aikaa miettiä. En tarvitse aikaa. Hän nosti katseensa päättäväisenä huolimatta kyynelistä, jotka uhkasivat valua. Se olisi kunnia. Matiaksen tähden, Karoliinan tähden, kaiken tähden. Hienoa. Mikael vaikutti helpottuneelta. Lakimieheni tulee maanantaina hoitamaan asian virallisesti. Mutta se ei ole kaikki, mistä haluan keskustella. Hän nousi, kävellen ikkunan luo, josta oli näkymä puutarhaan, jossa Aino oli kuukausia sitten istunut lukemassa äitinsä päiväkirjaa. Nykyinen huoneesi on hyvin pieni, erityisesti jollekin, joka on nyt virallisesti osa perhettä. Haluaisin, että muutat yläkertaan Matiaksen huoneen viereiseen sviittiin. Mutta sehän on vierasviitti tärkeille vieraille, ja sinä olet tärkeä. Mikael kääntyi katsomaan häntä. Lisäksi se on aivan Matiaksen huoneen vieressä, mikä helpottaa, kun hän herää keskellä yötä. Aino näytti sanattomalta. Muutamassa minuutissa hänen asemansa talossa oli täysin muuttunut työntekijästä huoltajaksi, palvelusväen siiven huoneen asukkaasta ylellisen sviitin asukkaaksi. On vielä yksi asia, Mikael jatkoi palaten pöydän ääreen ja ottaen kirjekuoren. Tässä ovat tiedot pankkitilistä, jonka avasin nimellesi. Talletan sinne kuukausittain summan, jota pidän oikeudenmukaisena uusista vastuistasi. Se ei ole palkka, se on rahasto sinulle ja sitä kautta Matiakselle. Mikael, minä en tarvitse. Kyse ei ole tarvitsemisesta. Kyse on ansaitsemisesta. Hän piti katseensa tiukasti naisessa. Isäni ymmärsi tämän. Anteliaisuus ei ole hyväntekeväisyyttä. Aino, se on oikeudenmukaisuutta. Hän tunnisti omat sanansa, tai pikemminkin äitinsä päiväkirjan sanat Antti Virtasesta, jotka heijastettiin takaisin hänelle. Sinä iltana Matiaksen nukahdettua Aino vihdoin itki, ei surusta, vaan valtavasta sekoituksesta kiitollisuutta, helpotusta ja tunnetta siitä, että tärkeä kehä hänen elämässään oli sulkeutunut. Istuen sängyn reunalla huoneessaan palvelusväen siivessä, viimeistä päivää siellä, hän piti käsissään kuvaa äidistään. Me onnistuimme, äiti, hän kuiskasi kuvalle. Lupaus on täytetty. Toisella puolella kartanoa, päämakuuhuoneessa, Mikael katsoi kuvaa Karoliinasta ja vastasyntyneestä Matiaksesta sairaalassa. Toivottavasti teen oikein, hän mutisi. Luulen, että hyväksyisit tämän. Seuraava päivä valkeni säteilevänä, ikään kuin juhlistaen uutta lukua, joka tuossa talossa alkoi. Annikki ja Anssi auttoivat Ainoa siirtämään hänen vähäiset tavaransa yläkerran sviittiin. Matias istuen käytävällä taputti innokkaasti käsiään, aivan kuin ymmärtäen, että jotain tärkeää oli tapahtumassa. Samalla kun Aino järjesti vaatteitaan tilavaan vaatehuoneeseen, joka tuntui absurdin suurelta hänen muutamille vaatekappaleilleen, hänen puhelimensa soi. Se oli Eetu, hänen keskimmäinen veljensä, joka soitti Oulusta. No sisko, miten menee siellä rikkaiden talossa? Aino hymyili istuen parisängyn reunalle. Eri tavalla, Eetu, hyvin eri tavalla. Miten niin eri tavalla? Älä sano, että sait potkut. Ei, päinvastoin. Hän veti syvään henkeä, yrittäen löytää sanat selittääkseen uuden tilanteensa. Muistatko sen lupauksen, jonka teimme äidille? Siitä, että maksaisimme takaisin sen perheen hyvyyden, joka auttoi meitä, kun olimme pieniä. Totta kai muistan. Sait selville, keitä he olivat, eikö niin? Siksi menit sinne töihin. Kyllä, ja nyt. Hän katsoi ympärilleen sviitin ylellisyyttä, joka oli nyt hänen huoneensa. Nyt olen virallisesti heidän poikansa huoltaja, jos isälle tapahtuu jotain. Hiljaisuus toisessa päässä linjaa. Aino, oletko tosissasi? Ethän sinä edes tunne niitä ihmisiä. Itse asiassa tunnen paremmin kuin arvaatkaan. Hän kertoi kohtaamisestaan Karoliinan kanssa sairaalassa, tehdystä lupauksesta kuukausista Matiaksen hoitajana, myrskyyöstä, jolloin koko totuus paljastui. Hän puhui siitä, miten Mikael oli muuttunut, miten kartano oli nyt erilainen paikka, kutsuvampi, elävämpi. Kuulostaa Saippua-oopperan käsikirjoitukselta, sisko. Eetu nauroi epäuskoisena. Mutta jos olet onnellinen, ole vain varovainen, joko. Rikkaat ovat rikkaita. Heillä on eri maailma kuin meillä. Matiaksella ei ole vielä maailmaa, Eetu. Hän on vain vauva, joka tarvitsee hoivaa ja rakkautta.
Lopetettuaan puhelun Aino viimeisteli tavaroiden järjestelyn, asettaen valokuvakehyksen äitinsä kuvalla yöpöydälle. Sen viereen hän asetti päiväkirjan, jota ei enää tarvinnut piilotella. Lounalla Mikael yllätti kaikki ilmoittamalla, että pitäisi viikon loman, mitä hän ei ollut tehnyt vuosiin, viedäkseen Matiaksen tutustumaan Suomen saaristoon. Haluaisin, että tulet mukaamme, Aino, hän sanoi, kun Annikki tarjoili jälkiruokaa. Vuokrasin mökin Pellingin saaristosta. Siellä on rauhallista täydellistä lapsille, Aino epäröi. Oletko varma? Eikö se olisi outoa? Ihmiset saattavat puhua. Antaa puhua, Mikael kohautti olkiaan. Olet Matiaksen huoltaja, käytännössä perhettä nyt. Sitä paitsi hän ei ole koskaan nähnyt merta. Haluan sinun olevan siellä, kun hän laittaa varpaansa hiekkaan ensimmäistä kertaa. Matka sovittiin seuraavaksi viikonlopuksi. Pakatessaan Matiaksen tavaroita, uimavaatteita, hattuja, aurinkorasvaa, rantaleluja, Aino ei voinut olla hymyilemättä. Vuosi sitten hän ei olisi koskaan kuvitellut viettävänsä viikkoa rantahuvilalla miljardöörin pojan kanssa osana perhettä. Muutos ei ollut tapahtunut vain hänen elämässään, vaan myös Mikaelissa. Kuukausien takainen kylmä ja etäinen mies nauroi nyt, leikki poikansa kanssa, suunnitteli retkiä. Hänen silmissään oli pehmeyttä, kun hän katsoi Matiasta ja aitoa kunnioitusta, kun hän puhui Ainolle. Matkaa edeltävänä iltana, Matiaksen jo nukkuessa, Mikael löysi Ainon verannalta katselemasta tähtiä. Kaikki valmiina huomista varten, hän kysyi liittyen naisen seuraan kaiteen nojaan. Kyllä, Matiaksen laukut on pakattu. En usko unohtaneeni mitään. Entä omasi? Valmiina myös. Minulla ei ole paljon vietävää. Hän hymyili. Heidän välilleen laskeutui mukava hiljaisuus. Sellainen, joka on olemassa vain ihmisten välillä, jotka ovat kokeneet myrskyjä yhdessä ja löytäneet rauhan toiselta puolelta. Aino, Mikael rikkoi hiljaisuuden, hänen äänensä tavallista pehmeämpänä. Kiitos. Mistä? Että olet täällä, että huolehdit Matiaksesta kuin omastasi. Että muistutit minua siitä, että elämässä on muutakin kuin sopimuksia ja kokouksia. Hän katsoi tähtitaivaalle. Isäni olisi pitänyt sinusta, aikuisena tarkoitan. Hän osasi aina tunnistaa aidot ihmiset. Minäkin olisin halunnut tuntea hänet. Oikeasti, en vain äitini tarinoiden kautta. Mikael kääntyi häneen päin, kasvot osittain talon sisältä tulevan valon valaisemina. Luuletko, että tämä kaikki on sattumaa? Sinä, Matias, lupaukset, medaljonki. Aino mietti, hetken. En tiedä, onko se sattumaa vai kohtaloa. Tiedän vain, että olen juuri siellä, missä lupasin olevani huolehtimassa Matiaksesta. Ja se tuntuu oikealta. Hän nyökkäsi ikään kuin ymmärtäen täysin. Huomenna lähdemme 9. Yritä levätä. Mikaelin poistuessa Aino jäi verannalle miettimään elämänsä kokemia poikkeuksellisia muutoksia. Oululaisesta köyhästä tytöstä, jonka vieraan anteliaisuus pelasti, saman miehen pojan huoltajaksi, asuen kartanossa Helsingissä. Elämällä oli omat kehänsä, omat tapansa tasata tilit. Ja joskus, Aino mietti, tekemämme lupaukset ovat niitä näkymättömiä lankoja, jotka kutovat näitä kehiä yhdistäen ihmisiä, aikakausia ja kohtaloita tavoilla, joita emme voisi koskaan ennakoida. Seuraavana aamuna Mikaelin katumaasturi lähti kohti rannikkoa, kuljettaen paitsi matkalaukkuja ja rantaleluja, myös uuden perhekokoonpanon, jota kukaan heistä ei olisi voinut vuotta aiemmin kuvitella. Matias kiinnitettynä turvaistuimeensa takapenkillä jokelteli innokkaasti katsoen ikkunasta. Aino hänen vieressään hyräili rannikkolaulua, jonka oli oppinut lapsuudessaan Oulussa. Ja Mikael ratissa hymyili peruutuspeiliin katsoen heitä molempia. Virtasten kartano jäi hetkellisesti tyhjäksi, lukuun ottamatta Annikkia ja muuta henkilökuntaa. Mutta se ei ollut enää kylmä ja hiljainen paikka. Nyt se oli koti, joka odotti muuttuneen perheensä paluuta. 6 kuukautta oli kulunut rantamatkasta. Kesä oli väistynyt syksyn tieltä ja syksy teki nyt tilaa Helsingin talvelle. Virtasten kartano oli koristeltu joulua varten ja olohuoneessa komeili valtava joulukuusi täynnä värikkäitä koristeita, jotka ihastuttivat nyt 1,5-vuotiasta Matiasta. Aino katseli pojan kiertävän kuusta, kosketellen kiiltäviä palloja kunnioittavan varovasti, kuten hän oli opettanut. Katso, ei rikki, poika sanoi vielä rajoittuneella, mutta päivä päivältä selkeämmällä kielellään. Hienovarainen muutos oli tapahtunut talossa viime kuukausina. Rajat henkilökunnan ja perheen välillä olivat hämärtyneet. Annikki söi nyt lounasta heidän kanssaan pöydän ääressä viikonloppuisin. Anssi ja hänen vaimonsa liittyivät usein seuraan sunnuntai-grillailuun.
Ja Aino täytti ainutlaatuisen paikan, jota oli vaikea määritellä perinteisillä sosiaalisilla mittapuilla. Hän oli huoltaja, uskottu, melkein osa perhettä, vaikka kaikki ylläpitivät näkymätöntä rajaa, jota kukaan ei uskaltanut ylittää. Työhuoneessa Mikael viimeisteli valmisteluja joulujuhlaa varten, jonka hän tarjoaisi seuraavana viikonloppuna intiimi juhla vain läheisille ystäville ja henkilökunnalle, hyvin erilainen kuin ne ylenpalttiset juhlat, joita hänen isällään oli tapana järjestää. Saanko tulla? Aino koputti kevyesti raollaan olevaan oveen. Totta kai. Mikael hymyili kääntyen pois tietokoneen näytöltä. Nykätikö Mattias Joe? Kyllä, vaadittuaan ensin 3 eri tarinaa. Hän istui pöydän edessä olevalle tuolille, kuten teki melkein joka iltapäivän päätteeksi. Se uusi dinosauruskirja on nyt suosikki. Huomasin. Hän on karjunut ympäri taloa koko päivän. Molemmat nauroivat, jakaen ilon Matiaksen pienistä päivittäisistä saavutuksista, uusista sanoista, uusista eleistä, uusista leikeistä. Mikael, Aino aloitti, hänen äänensävynsä muuttuen vakavammaksi, minun täytyy kertoa sinulle jotain. Hän kohotti kulmiaan huomaten muutoksen ilmapiirissä. Onko jokin ongelma? Ei varsinaisesti ongelma. Kyse on veljestäni Eetusta. Hän sai töitä Helsingistä muuttaa ensi kuussa. Ajattelin, että... Hän epäröi, että voisinko kutsua hänet jouluksi. Totta kai voit, Mikael vastasi välittömästi. Perheesi on tervetullut tänne, Aino. Aina. Kiitos. Hän hymyili helpottuneena. On vielä yksi asia. Eetu on vähän epäluuloinen. Hän ei vieläkään oikein ymmärrä, mitä täällä tapahtui, miten kaikki muuttui. Hänestä tämä on outoa, tiedät hän. Koko tilanne. Mikael nojautui eteenpäin, kyynärpäät pöydällä. Entä sinä? Onko sinusta tämä outoa? Aino mietti kysymystä hetken. Aluksi kyllä. Tuntui kuin olisin elänyt 2 eri maailmassa samaan aikaan. Mutta nyt hän katsoi Antti Virtasen muotokuvaa seinällä, Karoliinan kuvan vieressä. Nyt tuntuu, että kaikki loksahtaa paikoilleen, ikään kuin tämän olisi aina ollut tarkoitus mennä näin. Minullakin on se tunne. Mikael nousi, kävellen kirjahyllyn luo, jossa hän säilytti arvokkaimpia esineitään. Sieltä hän otti pienen veistetyn puurasian. Löysin tämän isäni tavaroiden joukosta hiljattain. Mielestäni sinun pitäisi nähdä tämä. Hän avasi rasian, paljastaen ajan kellastamia kirjeitä, päivämäärän mukaan järjestettyinä. Hän valitsi yhden ja ojensi sen Ainolle. Rakas poikani, hän luki ääneen. Jos luet tämän, en ole enää siellä sanomassa tätä henkilökohtaisesti. Olen tehnyt elämässäni päätöksiä, jotka saattavat tuntua sinusta oudoilta, mutta joita on ohjannut syvä vakaumus. Todellinen rikkaus on ihmissuhteissa, joita luomme, elämissä, joita kosketamme. Rantasen perhe on yksi näistä erityisistä yhteyksistä. Laura ja hänen lapsensa edustavat minulle jatkuvaa muistutusta siitä, mikä on todella tärkeää. Erityisesti pikkuaino, rohkeudellaan niin monien vaikeuksien edessä, opetti minulle voimasta enemmän kuin yksikään vaikea neuvottelu. Lupasin itselleni, että niin kauan kuin eläisin, pitäisin heistä huolta. Pyydän, että jos he jonain päivänä tarvitsevat apua, sinä kunnioitat myös tätä lupausta. Rakkaudella, isäsi. Aino tunsi kyynelten valuvan kasvoillaan. Kirje oli päivätty vain 3 kuukautta ennen Antti Virtasen poismenoa. Hän ei koskaan kertonut minulle tästä mitään, Mikael kommentoi, ääni särkyen. Sinusta, äidistäsi, lupauksesta. Mutta jotenkin tässä me olemme, Aino täydensi, ojentaen kirjeen takaisin vapisevin käsin. On vielä yksi asia, jota en ole kertonut sinulle, Mikael sanoi, laittaen kirjeen takaisin rasiaan. Isäni testamentissa oli määräys koulutusrahastosta, joka oli tarkoitettu Laura Rantasen lapsille. En koskaan ymmärtänyt, mitä se tarkoitti, ennen kuin tapasin sinut. Rahat ovat siellä, koskemattomina, odottamassa teitä. Aino peitti suunsa, järkyttyneenä. Kaikkien näiden vuosien jälkeen. Isäni ei koskaan unohtanut lupausta. Mikael hymyili surullisesti. Taidan olla perinyt sen häneltä. Tuo ilta merkitsi uutta ymmärrystä heidän välillään, ei vain heitä yhdistävästä menneisyydestä, vaan myös tulevaisuudesta, jota he rakensivat yhdessä, Matias keskipisteenään ja seuraavalla viikolla kartano valmistautui jouluun. Annikki johti keittiötä rautaisella otteella, valmistaen perinteisiä suomalaisia jouluruokia niiden pohjoisten reseptien ohella, joita Aino oli opettanut. Joulutorttujen, kinkun ja piparkakkujen tuoksu täytti talon joka nurkan. Eetu saapui jouluaattona, silmin nähden vaivaantuneena kartanon ylellisyydestä. Hän oli pitkä ja laiha mies, jolla oli samat ilmeikkäät silmät kuin Ainolla, mutta kovempi olemus, vaikeuksien kovettama.
Täälläkö sinä nykyään asut, sisko? Hän kysyi, katsellen ympärilleen ihailun ja epäluulon sekaisin tuntein. Näyttää kuin elokuvan lavasteelta. Tule tapaamaan Matiasta, Aino sanoi, jättäen kommentin huomiotta ja vetäen veljään kädestä. Talvipuutarhassa Matias leikki värikkäillä palikoilla, Mikaelin katsellessa häntä nojatuolista, läppäri avoinna, yrittäen työskennellä jouluaatosta huolimatta. Matias, katso kuka tuli. Se on Eetueno, minun veljeni. Poika nosti uteliaan katseensa, tutki vierasta hetken ennen kuin hymyili ja ojensi punaisen palikan tarjouksena. Eetu kömpelö lasten kanssa otti lahjan vastaan epäröivän hymyn kera. Hei kaveri. Hän kyykistyi pojan viereen. Näytät äidiltäsi. Sinulla on hänen silmänsä. Mikael nousi, ojentaen kätensä Eetulle. Tervetuloa Eetu, Aino puhuu sinusta paljon. Kiitos kutsusta, Eetu vastasi muodollisesti, puristaen tarjottua kättä. Talonne on vaikuttava. Se on vain talo, Mikael sanoi yksinkertaisuudella, joka yllätti Eetun. Tärkeintä ovat ihmiset sen sisällä. Jouluillallisen aikana alun perin jännittynyt ilmapiiri alkoi sulaa. Eetu, vähitellen rentoutuen muutaman viinilasillisen jälkeen, jakoi tarinoita lapsuudestaan Oulussa, kuinka Aino oli aina ollut sisaruksista itsepäisin, kuinka heidän äitinsä oli työskennellyt 2 paikassa elättääkseen perheen isän lähdön jälkeen, kuinka kaikki muuttui, kun se rikas pomo maksoi Ainon leikkauksen. Äiti sanoi aina, että keskuudessamme on naamioituneita enkeleitä, Eetu kommentoi, katsoen Antti Virtasen muotokuvaa ruokasalin seinällä. Taisipa olla oikeassa. Myöhemmin, kun kaikki kokoontuivat kuusen ympärille lahjojen vaihtoon, Matias, jo unen partaalla mutta vastustellen unta osallistuakseen juhlaan, sai Ainoha erityisen lahjan pohjoisten tarinoiden kirjan täynnä legendoja ja satuja, joita hänen oma äitinsä oli kertonut hänelle. Jotta tuntisit juuresi, Aino selitti suudellen pojan päälakea. Kaikki juuresi. Mikael seurasi näkymää mietteliäs hymy kasvoillaan. Jossain vaiheessa noiden kuukausien aikana raja, joka erotti Ainon hänen perheestään, oli käynyt yhä ohuemmaksi. Hän ei ollut vain Matiaksen huoltaja, vaan jotain enemmän joku, joka toi tasapainoa, iloa ja tarkoituksen tunnetta, joka oli ollut kauan poissa tuosta talosta. Kun Matias vihdoin nukahti Ainon syliin, Mikael auttoi häntä kantamaan pojan huoneeseensa. Yhdessä he laskivat pojan kehtoon, oikaisivat hänen suosikkipeittonsa ja jäivät siihen vierekkäin, katsomaan hänen nukkuvan. Hän kasvaa niin nopeasti, Mikael kuiskasi. Lapsilla on tapana. Aino vastasi lempeällä hymyllä, poistuessaan huoneesta, jättäen vain yövalon palamaan. Heidän katseensa kohtasivat käytävällä. Ilmassa oli jotain erilaista, mainitsematon energia, mahdollisuus, joka leijui heidän välillään. Aino, Mikael aloitti epäröiden. Viime kuukausina olen miettinyt paljon meitä. Hän katsoi miestä tarkkaavaisesti, odottaen tämän jatkavan. En tiedä tarkalleen, miten sanoisin tämän. Hän ajoi kättä hiustensa läpi, silmin nähden hermostuneena harvinaista miehelle, joka oli yleensä niin itsevarma. Tulit elämäämme täyttämään lupauksen, huolehtimaan Matiaksesta, ja teit sen poikkeuksellisen hyvin. Sen minä lupasin tehdä, nainen sanoi yksinkertaisesti. Kyllä, mutta tapahtui jotain, mitä kumpikaan meistä ei suunnitellut. Mikael otti askeleen eteenpäin, pienentäen välimatkaa heidän välillään. Et ainoastaan huolehtinut Matiaksesta. Sinä myös huolehdit minusta tavallaan, toit elämän takaisin tähän taloon, minulle. Aino tunsi sydämensä kiihtyvän, epävarmana siitä, mihin tämä keskustelu heidät veisi. Se, mitä yritän sanoa, hän jatkoi, löytäen vihdoin sanat, on, etten halua sinun enää olevan vain Matiaksen huoltaja tai osa henkilökuntaa tai perheen ystävä. Haluan sinun olevan perhettä oikeasti. Mikael, minä en puhu romanttisesta rakkaudesta, hän selvensi nopeasti. Ainakaan en vielä, siihen on liian aikaista ja on Matias otettava huomioon ja niin monta mutkaa. Aino ei voinut pidättää pientä hymyä. Sinä jaarittelet. Niin teen, hän nauroi hiljaa. Se mitä ehdotan on kumppanuus. Virallinen, laillinen. Haluan sinun olevan virallisesti Matiaksen yhteishuoltaja samoilla oikeuksilla kuin minulla. Haluan hänen kasvavan tietäen, että hänellä on 2 ihmistä, jotka rakastavat häntä ehdoitta, jotka ovat sitoutuneet hänen hyvinvointiinsa. Ja ajan myötä kuka tietää? Hän jätti lauseen ilmaan, tulevaisuuden mahdollisuudet vihjattuina, mutta ääneen lausumattomina. Aino tunsi kyynelten nousevan. Oletko varma tästä? Ihmiset puhuvat, he kyseenalaistavat. Antaa puhua. Mikael kohautti olkiaan.
Tuntiessamme historiamme, miten se voisi olla toisin? Isäsi pelasti henkesi. Sinä lupasit vaimolleni huolehtivasi pojastamme. Sinä lupasit äidillesi maksavasi takaisin isäni hyvyyden, ja minä lupasin itselleni, että tekisin sen, mikä on parasta Matiakselle ja minulle. Jouluaamuna, kun kaikki kokoontuivat aamiaiselle, Mikael teki virallisen ilmoituksen. Eetu, aluksi järkyttynyt, kohotti lopulta maljansa vilpittömänä kippistyksenä. Perheelle, hän sanoi. Ei sille, johon synnymme, vaan sille, jonka valitsemme ja rakennamme. Matias, istuen syöttötuolissaan, taputti innokkaasti käsiään, ikään kuin ymmärtäen hetken tärkeyden. Sinä iltapäivänä, kun talo vielä uinui joululounaan jälkeisessä raukeudessa, Aino löysi hetken ollakseen yksin puutarhassa. Hän istui omenapuun alla olevalle penkille, samalle, jolla hänellä oli tapana lukea äitinsä päiväkirjaa, ja otti taskustaan vanhan hopeisen medaljongin. Sen sisällä hänen äitinsä kuva Antti Virtasen vieressä hymyili hänelle. Me onnistuimme, äiti, hän kuiskasi. Lupaus on täytetty. Eikä vain täytetty, se on kukoistanut joksikin, mitä kumpikaan meistä ei olisi osannut kuvitella. Kaukaa Mikael tarkkaili häntä työhuoneen ikkunasta, Matias sylissään. Poika osoitti innokkaasti Ainoa puutarhassa. Kyllä poika, Mikael sanoi lempeästi. Se on Aino. Hän on meidän perhettämme nyt. Matias hymyili, toistaen lapsenomaisella äänellään perhe. Vuotta myöhemmin, seuraavana jouluaattona, Virtasten kartano oli jälleen koristeltu juhlaa varten. Mutta nyt siellä oli jotain erilaista. Olohuoneessa takanreunuksella perhekuvien kokoelmaan oli lisätty uusi valokuvakehys. Siinä Antti Virtanen ja Laura Rantanen hymyilivät vierekkäin, hopeinen medaljonki kiiltäen naisen kaulalla. Ja alla kultaiseen laattaan kaiverrettu teksti. Tekemämme lupaukset kaikuvat sukupolvien halki. Hyvyys synnyttää hyvyyttä. Rakkaus synnyttää rakkautta. Ja joskus kaksi kohtalon erottamaa perhettä löytää tiensä takaisin toistensa luo. Matias, nyt 2-vuotias, juoksi ympäri taloa pidellen Ainon kädestä, jolla oli yllään yksinkertainen, mutta tyylikäs mekko. Mikael katseli heitä portaikon yläpäästä hymyillen näylle. Katso, isi. Matias huusi, nostaen värikästä pakettia. Lahja! Aivan oikein, rakas, Aino korjasi hellästi. Saat avata sen illallisen jälkeen. Eetu saapui tyttöystävänsä kanssa, jonka oli tavannut Helsingissä. Rami, Ainon vanhin veli, joka asui Rovaniemellä, tuli myös vaimonsa ja 2 pienen lapsensa kanssa serkkuja, jotka Matias tapasi ensimmäistä kertaa. Talo, ennen hiljainen ja synkkä, pursui nyt elämää, naurua ja todellisen perheen lämpöä, perheen, jota ei määritellyt veri, vaan valinnat, lupaukset ja rakkaus, joka ylitti sosiaaliset esteet ja ennakkoluulot. Illallisen aikana Mikael kohotti lasinsa maljaksi. Täytetyille lupauksille, hän sanoi katsoen suoraan Ainoon ja uusille aluille. Kaikki kohottivat lasinsa, samalla kun Matias, istuen erityisessä tuolissaan Mikaelin ja Ainon välissä, nosti mehulasiaan, matkien aikuisia koomisen vakavasti. Ulkona Helsingin yö kimalteli jouluvaloista. Virtasten kartanossa uusi perinne oli vasta alkamassa, perinne, joka perustui täytettyihin lupauksiin, sulkeutuneisiin kehiin ja varmuuteen siitä, että joskus kohtalo toimii salaperäisillä tavoilla yhdistääkseen sydämet, jotka olivat aina olleet jollain tapaa yhteydessä. Tarinan loppu, rakkaat kuuntelijat, toivomme, että Mikaelin ja Ainon tarina kosketti sydämiänne. Jos sinäkin uskot lupausten voimaan ja siihen, miten kohtalo joskus toimii yhdistääkseen ihmisiä odottamattomilla tavoilla, jaa tämä tarina jonkun erityisen kanssa. Saadaksesi lisää tämänkaltaisia koskettavia kertomuksia, älä unohda tilata kanavaamme. Klikkaa vain tilauspainiketta alapuolelta. Jokainen tilaus motivoi meitä jatkamaan tarinoiden tuomista, jotka liikuttavat, inspiroivat ja saavat meidät uskomaan, että vaikeimpinakin hetkinä maailmassa on hyvyyttä. Jätä tykkäys ja kerro kommenteissa, oletko sinä koskaan tehnyt tärkeää lupausta, joka muutti sinun tai jonkun toisen elämän. Odotamme innolla tarinoitanne. Nähdään seuraavassa tapaamisessa uusien tunteiden parissa, joita vain tosielämä voi inspiroida.